Pakollisessa talossa perkele yhtä täysjärkistä sosiaalihoitajaa, saatana! Tää on hoitanut perkele yhtä asiaa, saatana, niinku ois mistään puhe perkeleähän. Mä osaat tavata lastanikaan ikinä, saatana. Tästäkään vittu, saatana. Älä käy tapaamassa lasta, niin ei se onnistu, saatana, kun ei tapea. Järjestä itse tapaaminen. Vitulla kun mä täältä järjestän mielisairaalasta lasten tapaamiseen. Haistakaa vittu, perkelee. Joka saatana sosiaalihuollon perkelee huoran murikkaalta mä siellä käynyt tapaamassa yrittänyt esittää, että voisiko ne järjestää saatana saturuotsalaisia minun tapaamiseen sillä tavalla, että mä voisin saatana saada lapsen joskus luokseni sanoitossa ja heidän asiansa eikä kuulu heille millään tavalla koko perkelee juttu. Ei järjestä tapaamisia. Järjestä itse tapaaminen, järjestäkää sovittelu keskenään, niin sopikaa sitä asiasta. Miten vitolla mä sovin, kun toinen ei halua sopia sitä asiasta, eikä vastaisi puhelimeen, eikä vastaisi tekstiviesteihin. Mä vaan tapaan lasta, ja mä hakemaan lasta, niin se ei ole koskaan perkele paikalla siellä. Sitten mä oon täällä saatana hulluna kuin saatana apina. Pyrin täällä perkele. Mä en perkele saa sitä lasta luokseni, saatana, jonka sosiaalitoimen asioista huolimatta, niin mä sanon, että jonkun pihtiputaan perkele kohtalo tai joku tämmönen, niin se on aivan perkele, ihan reunamerkintä, saatana, mä allamakan laitaan. Ennakkotapauksena siitä, kun tässä maassa lähti tapahtumaan hirveitä.